Здравствуйте, товарищ. Здравствуйте, здравствуйте. Tänään pelataan Dinopolista. On tätä pelattu joskus aikaisemminkin, mutta kokeillaan uudesta. Kokeillaan ihan reippaasti tänne euron paukulla. Katsotaan kuinka. Jos tuplat saa, niin mulle riittäisi. Pannaan ensin 20 kierrosta, jos ei anna sitten vähän pienenen panosta. Kokeillaan ensin vähän isommalle. Hyvät rockimusat tässä taustalla soipi. Perkele, on kovalla kuin korrupin käypity musiikki. Oi jepuli siihen. Kanuunalla, kun tuolla kasinopudilla on taas tuo avattu kimppa eilen. Ensin avasin vahingossa vikapäivämäärällä, mutta sitten piti katkaista ja tehdä uusi. Samanlainen 2 euron bonushuntti tehdään ja tällä kertaa sitten 2 bonusostopelliä tehdään siinä. Molemmat on 100 ostoja tällä kertaa. Ja minä sitten valikoin ne pelit siihen, niistä äänestetään sitten taas siinä striimin aikana. Perjantaina kello 20 pelataan. Tuntia myöhemmin kuin normaalisti. Johtuu siitä, kun en välttämättä ole paikalla alkuillasta, niin vähän loppu, tai loppuillasta, mutta 8 aikaa sitten niin pelataa se. Tilastollisesti, niin nythän pitäisi tällä viikolla, niin oikeastaan nasahtaa vähän. Katsotaan kuin käypi, vaan onko vieläkin semmoinen heikompi sitten tuo voittotilanne, mutta sen näkee sitten, kun on bonushuntti pelattu, että mitä siltä tulee. Minä voisin katella vähän niitä muita semmoisia pelejä sitä viikon aikana, että mitä ei ole pelailtu, niin voisi jotakin uuttakin siinä olla. On aina niitä samoja. Että. Tai sitten välillä semmoisia, mitkä on ollut pitempään poikessa, että hyvin on nyt toiminut tuo systeemi, että itse valihen ne pelit ja sitten siitä striimistä on ihmiset ehdotellut, niin siitä on sitten poiminut sieltä täältä niitä pelejä. Yllättävän paljonkin on pelannut niitä, että ei voi kukaan sanoa, että en ole ottanut mitään huomioon. Mutta takaisin tähän Dinopolikseen. Tässähän halutaan kolme noita bonusvärkkejä tuohon keskelle. Ja nuo kolikot on sitten tässä voi olla tosi isoja, millä voi sitten voittaa. No. Pientä linjavoittoa sitä tullut, ei isompaa muuten. 20 sentti. Se oli kyllä outo se peli, mitä pelattiin, se Shadow Orders. No vieläkään päässyt kärrille, että miten siinä se bonus tulee, kun mun saatte ne kaikki kolme siinä ne pallukkaa siinä striimissä ja joku sanoo huuti, että sammuta peli, se on bonus, mutta ei se kuitenkaan ollut sitten, että pitäis käydä sitä vähän tutkimassa tuossa viikolla, jos sitä uudestaan kokkeilisi. 60 senttiä siitä. Ei tää nyt jakopäällä kyllä oo. Ei todellakaan ole. Pienennettäis pikkusen panosta, niin saadaan vähän enemmän niitä kierroksia. Viepi niin kovaa tahti. No eiks mä laittanut siinä kierroksessa? En laittanut. Noniin. No siitä EG. Mm. 320 onko jopa paras. No niin, kun äsken oli euron paukulla, saattoi olla isompi juuri linjavoitto. Tuo 100 kolikko sitten olisi tosi hyvä, kun tulisi sitten, kun olisi se, että kolikota kerättää ja sitten kun se käypi tuohon riviin, jos olisi vaihdit keskellä. No siitä vähän parempi. 370. Tässähän pystyy bonuksen ostamaan, mutta ei näin pienillä
talletuksella, mitä minä teen, niin ei oikein järkeä ole. Ui, kolikot. Ei perkele tullut. Vaihti taas. Tätä voisi muuten pelata siinä streaminkin aikana. Bonushuntissa. Jos tää on kasinopudilla. Nyt en pelaa pudilla tällä hetkellä. Niin, jos se siellä on. Se ei välttämättä kyllä ole. Push & Gamingin pelejä on tosi vähän siellä. Mutta niitä on tulossa sinne. Muun muassa Big Pampu tulee. Minä olen tää toivonut sinne. Niin asiakaspalvelusta vastasivat, että se on tulossa. Ennen vuodenvaihdetta. Ennen vuodenvaihdetta tosiaan. Paljonhan tässä maksaisi tuo ponari, kun ei näytä tulevan. Takahto, paljon se maksaa. €19. Tää varmaan ostaa, että me nähdään tuo. Ei joku 20 sentillä, mutta kuitenkin. Toivottavasti, että antaisi vähän enemmän kuin mitä laitoin siihen. Tämä on kyllä minun mielestä ihan yhtä tyhjän kanssa, että valittaa joku kortti. Nämä on ihan takkuulla eiltä käsin määrätty, että mitä kukakin saapi. No ilmeisesti oli paras kuitenkin. Otan samat. No ei ollut huonoin. Toiseksi huonoin niin kuin olevinna. Nyt tässä on lisää tähän näitä, että saisi noita... En muista mitenkä tästä saisin, että... Tätä niinku jatku. Ai niinku kolikota keräs, niinhän se oli. Sitten pääsis uudestaan valihtemaan tuohon. Ai vitsatti. Yhtä kolikkoa huu, eikö ei huuva, saahan lisää. No. Otan ekon. Ei jumalauta, tuo oli huono. Kaksi kierrosta. Justis. Surkeimmat otin mitä pysty olevinne. Niillä ei ole käsin määrätty. Ei käy mikään taas. Kyllä. Kahta. Aika hyvä. Jaahas. Ei voi kuin nauraa. Oli mahtava tuo äsken. Läsäs jonkun back to backin tai jonkun antaa, oli kyllä jotain aivan naurattavaa. Aivan naurattavaa. Meinas hymyhyyttyy, mutta päinvastoin kiihtyy. Vielä muutama kiekka tässä katsellaan. Oho! Pitää sarkastisesti ihan tuohon nimeen laittaa, että tämä Dinopolis-pelailua plus mahtava bonus. No niin.
Kyllä jos tästä vielä nousee, niin on kyllä melkoinen tappaus. No ei sitä tiedä. No ponaaret ei, kuviot ei kyllä itseksiään tuossa kyllä kovin helposti tule. Eikä edes tiissaa niille, eli kiussaa suomeksi. No siitä edes täysrevi loppu. Pientä lohtuu vielä tuohon loppuun. Oi oi. No nyt, tulis, nyt vois vielä mahdollisuus olla. No ei. Voi jepulis, jee. Ja Hoxbox. Antas nyt kerralla, jos antaa tai veis kerralla. Tää on ihan hermolle käyppä. No nyt se taittaa loppu. No, eipä siinä muuta. Tavataan Kasinopudin kimpassa perjantaina kello 7. Osallistukaa, jos on varaa ja haluja. Tilastollisesti pitäisi olla hyvää, mutta en voi luvata mitään. Mutta siellä nähdään kuitenkin. Ja tervetuloa seuraamaan pakkettiin osallistuskat. Se on tältä rintamalta tälle illalle. Moro moro.